Morjesta! Ootteko kuullut ennen sellaisista puhuttavan kuin röysät? Jos ette, niin voin valottaa, että nehän on vähän niin kuin ahtojäitä. Eli täällä Hailuudessa näitä sanotaan röysiksi, tai minä sanon röysä. En tiedä, onko se aivan väärä termi, mutta varmasti joku minut korjaa, jos näin on. Mutta tosiaan tuommoisista megalomaanisista jääkimpaleista on tässä kysymys. Ja niitä on täällä kovan tuulen ansiosta Marjaniemessä nyt ajautunut meille tänne rantaan. Ja vähän niin kuin kaikki muutkin luonnon ihmeet, niin nämä on sellaisia, että jos nämä haluaa nähdä, niin kannattaa äkkiä tulla katsomaan, koska näitä tulee ja näitä menee. Eli se saattaa seuraavassa hetkessä sitten olla, että ne sulaa pois ja sitten ei tälle talvelle enää näitä tänne saahakaan. Mutta minä päätin kauniin päivän kunniaksi lähteä nyt näitä tutkailemaan vähän lähempää ja ajattelin teillekin vähän niitä tässä samalla videon muodossa esitellä. Sitten pitää aina muistaa, kun täällä jäillä liikutaan, että varsinkin jos on kovat tuulet ollut, niin luultavasti se jää on, peite on siinä pikkusen kärsinyt. Ja se osui itsellä niin sanotusti ja aivan kirjaimellisestikin tänään sitten omaan nilkkaan. Nimittäin nyt on töppöset märät. Onneksi vaan töppöset, ettei koko emäntä. Nimittäin tässä jääkannen päällä on vettä. Tietenkin se on tuota röysien alta rikkiä, koska nuo röysät painaa tietenkin aivan mahdottoman paljon, niin se painaa tuota jääkantta alaspäin ja vesi nousee jään päälle. Elikkä tuota tervettä maalaisjärkeä, kellä sitä on ja piisaa, niin sitä suo käytettävän sitten täälläkin. Aivan kauheasti, kuulkaa, tekisi mieli mennä tuonne päälle kiipeilemään, mutta kun me aina kielletään kaikkia turisteja tekemästä sitä, koska oikeastihan nuo saattaa romahtaa. Ja sitten jos tuonne tuommoisen 1000 kilon palikan alle jää jumiin, niin eihän sieltä pois pääse, varsinkaan kun yksinään on. Millä tällä selfie-kepilläkö minä itteni sieltä kaivan sitten ylös. Mutta siinä sellainen pieni anarkiahan siinä aina tulee, kun jotain kielletään, niin tiedättekö heti jo silleen, minä kyllä kokeilen, miksi se on niin väärin. Tehdäänpä sitten näitä keski-ikäiselle naiselle sopivia hommia, eli istutaan ja hörpitään teetä. Kippis. Ei ainakaan tule kellekään paha mieli. Itelle vähän, kun ei pääse kiipeilee, mutta on tää mukavaa tälleenkin.
Kiitos taas, kun katselit tätä minun... Kiitos, kun katselit tätä minun jäätävän hyytävää seikkailuani täällä Marjaniemen rantajäillä. Muistetaan katsoa jalkoihin, kun täällä jääpalikoiden seassa kuppelehitaan. Seuraavaan kertaan. Morjens!